käynyt joku sen kerran täällä jo harjoittelemassa tätä hommaa, että eiköhän tää mene jo vanhasta muistista vai mitä meinaatte? Mitäs siellä Remekki yskii vai? Kyllä. Sieltä kytkin niittiä, niin kyllä se vanha 3-4 jaksaa vähän tanssahdella aika asiallisesti. Minusta ainakin. Ei valittamista. Joo. Hetkinen, mitä mitään? Mietitkö sä läkkäri, kun se on Meidän tulossa käyntiin. Eikö siellä Samilla jotain teknistä on? Vähän pelottaa jo. Ei oo vielä ei sama, mutta mies on sama. No meidän vittu pippa. Eikä? Siellä yhdellä niin Vapaasti hengittää ruokassa. Sami Pirhonen, Saksa 86. 3 pikkuveikasi vastuulla ja putkiskalla. Marppala. Hemmetin, anna vähän vielä. Konepilti kävi näin, olipa hättiä. Haluuks yleisö lisää? Ja pukkaa piipusta, jumalauta. Oho. Se oli väärä auto! Se oli 16, ei 14. Ei se ottanut vaan isoveljestä mallia, oppinut tavoin. Mietitkö se vanha Vähän pelottaa jo. Ei vielä! Ei oo vielä, ei sama, mutta mies on sama. Eikö? Vapaasti hengittävät luokassa. Sami Pirhonen, Samsa 86. 3 pikkuveikasi lastuleen putkistolla. Mitkä vittu vapaa? Mies, homma ok. Marppala. Anna vähän vielä, konepelti kävi näin. Anna saatana soittaa! Anna se soida! Joo! Anna se soida! Soida sitä! Anna ulkoja soida! 15 sitten on kyllä kivan kohuisia moottoreita. Ja voitto radalle numero 2, 13.503, rata 1, 14.528. Kunnon parraliiton rystyjä rataan lämmityksessä. Huomaa, että ukkojen putket alkaa kuumenemaan, kun soundit vaan mataloituu kierros kierrokselta. Sami Pirhonen radalla 1 ja Jali Merkiömäki radalla numero 2. Siinä siis I34 vastaan I28. Molemmat 500-sarjan BMWn henkilöautoja. E28 luonnollisesti vuosikertaa vanhempaa. Joo, siellä M60 veikasti voimaan luotetaan.
Ja voitto rata numero 2, 13.98, rata 1, 14.36.